Ootko sä sitä kuvaa? Saitko sä kamera? Juu, mä aloitin just kuvaa. Siis mikä toi on? Mikä vittu se on? En mä tiedä, ei se jumalauta mikään vittu tähtikään voi olla. Ei saatana eikä mikään satelliitti. Kato nyt saatana, se pyörii. Se saatana pyöriikin. Mikä vittu se on? Jumalauta. Ei helvetti. Ei saatana. Ei vittu, ei jumalauta, ei se saatana. Ei se vittu satelliittikaan. Ei satelliitit oo tommosia, hei siis... Mikä? Siis nehän on pikkasen korkeammalla ja... Ei vittu, se on matalalla. Mikä helvetti se on? Mikä jumalauta. On se kyllä saatana outo. Mikä helvetti se on? Saatko sä zoomattua vielä? Katsotaan. Ei vittu, en oo kyllä mokomaa nähnyt. Mikä vittu se on? Mikä jumalauta. Vittu se vaan kiihtyy se pyöriminen. Se on kuin... No ei se kyllä mikään vittu helikopterikaan, No. eikä vittu lentokone. No ei tosiaan. Ei ne saatana, no... Ei jumalauta. Huhhuh.